Tänään kysymme asiantuntijalta tulevaisuuden autosta. Meillä on täällä tänään asiantuntijana apulaisprofessori Ella Peltonen. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten lähdetään liikkeelle. Millainen on tulevaisuuden auto? Tulevaisuuden auto on yhä enemmän ohjelmistotuote, eli se on ohjelmoitava, miten se nyt sanoisi suomeksi. Käyttäjälle autossa on yhä enemmän turvallisuuteen ja itseohjautuvuuteen liittyviä ominaisuuksia, mahdollisesti enemmän viihdeominaisuuksia ja muita tällaisia ajamista ja paikasta toiseen siirtymistä helpottavia tekijöitä. Mutta sitten ammattilaisille, kun tarkoitetaan, että auto on yhä enemmän ohjelmistotuote, tarkoittaa, että siellä on paljon koodia, tarvitaan sinne ohjelmoijia, tarvii ymmärtää, miten se automekaniikka muuttuu tällaiseksi ohjelmoiduksi tuotteeksi. Eli onko ne sitten isoja vai pieniä ne autot, että kun siihen kuulostaa, että siinä on kaikenlaista tilpehööriä, niin kasvaako auton koko sitten kanssa? No auton koko ei välttämättä nyt enää kasva, että meidän tieinfrastruktuuri ja parkkipaikat on tietyn kokoisia, eli pyritään pysymään niissä mitoissa, että totta kai auton koko ja ulkoiset ominaisuudet riippuu yhä edelleen siitä, että millaisen käyttötarkoitukseen se on. Milloin Suomessa sitten nähdään näitä itsenäisesti ajavia autoja, mistä kovasti on nyt tuolla puhetta ollut? No Suomessahan ihan tämmöinen ostat uuden auton kaupasta, se on jo melko itse ajava. Siellä on kaistavahti, siellä on vakionopeuden säädin, siellä on tämä tutka, joka vahtii, että on liian lähellä edellä olevaa autoa. Eli tavallaan moottoritiellä ajaminen, tuolla Nelostieltä Helsinkiin pahtaminen onnistuu jo melko automaattisesti. Sitten tämmöiset ominaisuudet kuin reitihaku ja muu, niin tulee siihen lisäksi. Et suurin ongelma tämmöisillä itse ajavilla autoilla on yleensä kaupunkiolosuhteissa, kun siellä on kevyttä liikennettä, jalankulkijoita, muuta vastaavaa. Sen jälkeen me tarvitaan paljon tarkempaa kamerakuvaa, tarvitaan muita tutkia, jotka on hyvin kalliita, tarvitaan tarkkoja karttoja ja tämän tyyppinen todennäköisesti ei nyt ihan heti ole niin kuin joka paikkaan tulossa, mutta totta kai siis itse ohjautuvuus lisääntyy, mutta kuljettaja todennäköisesti säilyy autossa vielä hyvin pitkään. Mistä se tietää se auto, että mitä siinä tapahtuu? Onko siis kameroita vai tutkia vai mitä siinä on? No siis menetelmiä useita, eli kameroit ja tutkat, kyllä. Ja kamera ihan niin kuin liikennemerkkien tunnistaminen, joka on jo arkipäivää, kaistavahdit on jo arkipäivää, eli ne liikenteen infrastruktuuriin liittyvät asiat tunnistetaan aika hyvin. Tutkat on hyvin kalliita, eli useamman tutkan laittaminen autoon nostaa kyllä hintaa sitten niin paljon ylös, että tällä hetkellä että ei ihan vielä. Jonkun verran toki on sitten niin kuin, kalliimmissa autoissa myös näitä erilaisia tutkia. Missä maassa ollaan niin kuin eniten edistytty tässä tällaisessa autonomisessa liikenteessä? No maissa, joissa on hyvin yksinkertainen selkeä liikennekulttuuri, ihmiset ajaa samoja nopeuksia, yleensä USAssa. Maissa, joissa on selkeät sääolosuhteet, ei tule lumimyrskyjä, ei tule yllättäviä vesisateita. Kalifornia on taas hyvä esimerkki. Eli sellaiset tekijät, että ei ole vaikka tarkkaa karttaa, niin kuin Suomessa on paljon pikkuteitä, joten kartoittaminen on tosi vaikeaa. Suomessa on vaihtelevat sääolosuhteet, talvi, niin tämmöisissä olosuhteissa ihmiskuljettaja on edelleen vaan ylivoimainen. Ja siitä päästäänkin siihen, että miksi tämä Suomen liikenteen modernisaatio on vaikeaa? Suomessahan liikenne on yllättävän modernisoitunutta ja pitkällä, eli samanlaiset vaikeudet ne on kaikkialla. Suomi-spesifejä vaikeuksia on ehkä se, että meillä on hyvin vanha autokanta suhteessa moniin muihin maihin. Eli suomalaiset tykkää siitä 20 vuotta vanhasta autosta, jossa edelleen kulkee ihan hyvin, mikä siinä. Mutta vähitellen siirrytään sitten uudempiin, että uudet ominaisuudet tietysti tulee lähinnä uudempiin autoihin. Ja Suomessa me ollaan iso maa, meillä on pitkät etäisyydet paikasta toiseen, sen takia sähköistyminen on ollut hidasta. Infrastruktuuri pitää rakentaa kaikkialle, mikä tekee isossa maassa siitä hankalampaa. Tämmöinen moderni liikenne, niin sehän on sillä verkottunutta, että varmaan autojen pitäisi pystyä keskustelemaan toistensa kanssa ihanteellisesti, että täältä tullaan ja väistäkää. Jos Suomessa on niin paljon vanhoja autoja, niin miten tästä onnistuu? No ensinnäkin siis uudetkaan autothan ei vielä kunnolla keskustele keskenään, eli tähän tarvitaan niin sanotusti yhteisiä rajapintoja ja tähän tämä ohjelmoituva auto tähtää. Meillä on tällä hetkellä käynnissä isot EU-projektit, eli kehitetään tämmöistä eurooppalaista yhteistä rajapintaa, jonka läpi eri autot pystyy juttelemaan keskenään. Mukana on isoja eurooppalaisia autovalmistajia ja myös näitä auton eri osien valmistajia. Ja tässä tarkoituksena on ylipäätään niin kuin luoda se mahdollisuus, että ne autot puhuu kunnolla keskenään. Ne puhuu autokieltä.
No samalla tavalla kuin puhelimet puhuu puhelinta keskenään, Niin, että joo. ei mä tiedä, onko se nyt niin hirveän erilaista, että totta kai niin kuin, tätä autojen välistä kommunikaatio Suomessa voitaisiin hyödyntää vaikka siinä, että kun yksi auto on havainnut, että nyt siellä tien reunassa on niitä poroja, täällä Lapissa meillä porotilanne on aina kiinnostava, niin sitten tämä tieto voidaan välittää muille autoille, että he tai heidän kuljettajansa osaavat varautua siihen etukäteen. Ja miten sitten, jos sanotaan, että mulla olisi vaikka vanha Saappi, niin pitääkö siihen sitten laittaa joku digiboksi, että sitten se kommunikoi niiden uusien kanssa? No mä oon väläytellyt tätä ideaa tästä digiboksista, että katsotaan, miten se tulee onnistumaan. Että totta kai se auton mekaniikkaa, kun päästään käsiksi, niin kyllä se tavallaan voisi onnistua, mutta katsotaan. No niin, odotetaan innolla Saappi digiboksia. Sitten, mikä rooli 6G:llä on tulevaisuuden automarkkinoilla? No se, että nämä autot ohjelmallistuu ja tulee paljon tietoliikennettä vaativat keskenään, eli siellä on paljon, puhutaan serviseistä tai tämmöisistä niin kuin palveluista, jotka sitten vaatii verkkoyhteyden pilvipalvelun taakseen, tai tämä autojen välinen kommunikaatio suoraan, eli kulkematta sen internetin kautta autosta autoon, niin tämä vaatii myös uusia verkkoteknologioita ja verkkoteknologioiden kehitystä, nopeampaa verkkoa, kattavampaa verkkoa ja sellaista verkkoa, joka on tehokas myös esimerkiksi tuolla maaseudulla, kun ajetaan kaukana kaupungin infrastruktuurista. Niin totta kai tämä vaatii myös verkkoratkaisuja ja siksi 6G. Tai seuraavan sukupolven verkot. Eli aina puhutaan näistä sukupolvista, niin tarkoitetaan käytännössä noin 10 vuoden iteraatio verkkokehityksessä. Me Oulun yliopistossahan me aloitettiin 6G tekeminen vähän tällä etunojassa. Jotkut kysyy, että 5G ei ole vielä valmis, että miksi te teette 6G:tä. No, jonkun sitäkin täytyy tehdä ja tutkimusmaailmassa meillä on hyvä ottaa tämmöistä etunojaa, kun pystytään katsomaan 10-15 vuoden päähän. Miksi tämä auton pitää sitten olla sillä monimutkainen ja verkottunut, kun jos ihminen on niin hyvä kuski, niin miksi pitää sitten saada sellaisia autoja, jotka on kauhean monimutkaisia? Autothan on jo monimutkaisia, eli sitä ei ehkä ajattele näin niin kuin yleisesti ottaen, kun hyppäät auton rattiin, että kuinka monimutkainen laite se on. Eli autossa on tällä hetkellä 200 eri tietokonetta, kun ostat auton kaupasta. Ja siinä sun vanhassa Saabissa ehkä ei ole, mutta tuommoisessa autossa, minkä kaupasta ostat, niin on aika monta pientä tietokonetta. Ja nämä pienet tietokoneethan ei juttele tällä hetkellä kunnolla keskenään. Siellä on joitain tapoja saada ne puhumaan toistensa kanssa, mutta sen esimerkiksi ulkopuolisen ohjelmoijan näkökulmasta ne pienet tietokoneet on hyvin, hyvin integroituneita siihen omaan pieneen tarkoitukseensa, mitä ne siellä tekee. Mutta onko se niinku itseisarvo, että halutaan saada semmoinen vaikka itsenäisesti ajava auto? Me halutaan ohjelmoitavia autoja, mikä tarkoittaa myös sitä, että voidaan tehdä paljon erilaisia palveluita. Eli niitä ei tarvitse kaikkien liittyä juuri itse ajavuuteen. Ne voi liittyä suoraan turvallisuuteen tai ne voi liittyä suoraan esimerkiksi korjaustarpeeseen. Eli voidaan ennustaa etukäteen, että joku osa on kulumassa, jossain on joku korjaustarve sen sijaan, että se auto hajoaa tuonne tienposkeen. Eli isot saksalaiset autovalmistajat sanoo, että se auto tienposkessa, jos se on heidän merkkiään, niin se on niin huono brändille, että on parempi olla hajottamatta sitä sinne ja soittamatta hinuria. Eli halutaan, että auto pystyy itse ilmoittamaan, että nyt minulla on korjaustarve tähän nimenomaiseen osaan. Se myös halventaa korjausta, kun se vuosihuolto ei tarkoita, että tarvitsisi mennä niin kattavasti ja vaihtaa etukäteen yhä toimivia osia. Voidaan vaihtaa se just silloin, kun tarvitsee. Kun nämä itsestään ajavat autot ja rekat ja tämmöiset, ne jysäyttää johonkin seinään, kun robotilla tulee huono hetki. niin miten sitten se eettinen puoli, kun kehitetään näitä järjestelmiä, niin otatteko te huomioon tämmöistä yhtään, että jos te rakennatte hirviön, kuka kantaa vastuun? No siis hirviöitä on aina voitu rakentaa. Se niin kuin internettiä rakennettiin hyvillä ajatuksella siitä, miten ihanaa, kun ihmiset voi kommunikoida, mutta kukaan ei ennustanut, että siitä tulee sellainen hirviö kuin mikä se nykyään voi olla pahimmillaan, eli ihmiset sen hirviön siellä tekee. Jos joku haluaa pahaan tarkoitukseen käyttää mitä tahansa teknologiaa, niin se onnistuu kyllä. Alkaen siitä lapiosta, jolla on voinut kaivaa sen kuopan, mutta myös lyödä jotakuta päähän. Eli kaikki teknologia onnistuu sekä hyvään että pahaan. No EU:ssa ollaan nyt menossa lainsäädännöllisesti vahvasti siihen suuntaan, että autolla on oltava kuljettaja, joko siellä autossa sisällä tai sitten etävalvoja. Eli henkilöautoissa todennäköisesti se kuljettaja säilyy siellä sisällä ja sitten esimerkiksi rekkojen suhteen tämmöinen etäohjaus, etävalvonta mahdollisesti saattaa olla se skenaario. Riippuu vähän mihin suuntaan lainsäädäntö menee ja kuinka paljon yhteiskunnassa on sitä luottoa
kuinka paljon me luotetaan esimerkiksi siihen, että meidän järjestelmät pystyy hallitsemaan erilaisia sääolosuhteita. Et kun mennään tuolla maantiellä, niin säätilanteet on todella oleelliset. Eli kyllä me halutaan, että asiat on turvallisia ja eettisiä. Luonnollisesti. Tiukka kysymys. Lähtisitkö itse automaattisesti ajavaa auton kyytiin? On ollut. Se on vähän jännittävää siinä olla. Ei se itse ajavuus nyt sinällään ole niin kuin pelottavaa. Ehkä enemmänkin se, että miten muut kuljettajat reagoi siihen, että sulla on se hassun näköinen auto. Me ollaan ajettu itse ajavilla autoilla tuossa moottoritiellä ja kyllä se tulee välillä vähän ohituksia, että on jännettävän näköisiä. Että itse ajavat täysin kuljettajattomat esimerkiksi taksit, esimerkiksi lentokentillä ja muissa suljetuissa ympäristöissä todennäköisesti. Siis on jo arkipäivää ja tulee olemaan yhä enemmän arkipäivää. Mutta että sitten tuolla tieolosuhteissa, kun se kuljettaja siinä kakkosvaihtoehtona yleensä aina on. Se skenaario, että sä voit niin kuin aamuruuhkassa antaa sen auton ajaa itseään hitaasti eteenpäin niin, ja itse luet sähköposteja, niin on kyllä toisaalta ihan houkutteleva, että ehkä ei Oulun aamuruuhkassa, mutta Helsingin aamuruuhkassa se voisi auttaa. Kyllä. Kiitoksia apulaisprofessori Ella Peltonen, erittäin mielenkiintoisia faktoja tulevaisuuden autoilusta. Minä olen Juho Karjalainen ja tämä on Asiantuntija vastaa.